Hei pojat, et ole enää mitään jäljellä täällä pullossa. Joo, Mikko tuohan uusi pullo. Jep. Sovitaanko, että seuraavaksi voittaa kierroksen? Jep. Tarjoaa sitten juomakierros. Sovitaan ne. No niin, selvä homma. Sovi. Näillä on kaikki. Kato, Mississippin poikakin pisti. Joo. Koko läjäs. Varma käsi, saatana. Varma häviä. Mukana olla, mukana olla. Anna ihan korttia pöytä. Neljässä. Ai saatana. Täys käsi. Sulla on pakan pienimmät kortit. Äpä hättäile. Ää vetät mua. No no pojat. Vähän uusi kierros tää. No mitä Vil, tuliko paska housu? Ei kuulu teille. Bam!